Toimintaa, komediaa ja unohtumatonta kemiaa, sitä Peak Form tarjoaa, mutta aika ei säästä. Ketään ei edes Hollywood-tähtiä 25 vuotta myöhemmin jotkut ovat saavuttaneet uskomattomia korkeuksia. Jotkut kokivat tragedioita, kun taas toiset katosivat kokonaan. Et uskoisi, kuinka paljon he muuttuivat. Ota selvää. Chris Tucker näyttelee etsivä James Carteria, äänekäs, älykäs ja vastustamaton rikosylikomisaario Carter Peaky. Blindersissa ilmentää kaikkea, mitä Chris Tucker on tosielämän persoonallisuudessaan viehättävää, hauskaa ja arvaamatonta. Vuonna 1998 vain 27-vuotiaana Tucker nousi Friday Nightin fanien suosikista yhdeksi Hollywoodin parhaiten palkatuista näyttelijöistä The Big Short. Elokuvan ensi-iltaan mennessä hän ansaitsi $20 miljoonaa elokuvaa kohden. Aiemmin vain Tom Cruise oli ansainnut saman verran, mutta kuuluisuus voi olla armotonta. Tuckerin ylellinen elämäntapa ei riittänyt laskujen maksamiseen. Yksityiskoneet, kartanot, luksusautot, hän tuhlasi kaiken 2000-luvun loppuun mennessä. Veroviranomaiset ilmestyivät hänen ovelleen $40 miljoonaan verolaskun kanssa. Hänen tuhonsa oli raaka, hänen kotinsa joutui ulosmitatuksi ja hän pääsi otsikoihin kuin epäonnistunut Hollywood-tähti. Jatkuva tarve olla hauska vain pahensi asioita. Tucker myöntää tunteneensa itsensä loukkuun jääneeksi, koska hän ei pystynyt täyttämään yleisön odotuksia tauottomalla komediaesityksellä. Kuuluisuutensa huipulla hän vetäytyi Hollywoodista ja kääntyi sen sijaan kristinuskoonsa, stand-up-komiikkaan ja hiljaisempiin lavoihin, joissa parrasvaloissa ei ollut niin paljon huomiota. Hän yritti elvyttää uransa pienemmillä, mutta ylistetyillä rooleilla, kuten Silver Linings Playbook 2012 Chris Tucker, joka aikoinaan jäi historiaan. Elokuvateollisuuden parhaiten palkattuna koomikkona ei kuitenkaan koskaan saavuttanut tuota huippua. Uudelleen Chris Tucker näytteli etsivä James Carteria elokuvassa Rush Hour 1998, kun hän oli vasta 27-vuotias. Mies, joka on nyt 54, esiintyy edelleen stand-up-koomikkona, elää yksinkertaisempaa elämää ja hänen nettovarallisuutensa on arviolta $5 miljoonaa. Tom Wilkinson, Thomas Griffinin ja Juntaon rooleissa. Muistatko Peak Formin, coolimman roiston hurmaavan diplomaatin, josta tulikin armoton Juntao? Hän on Tom Wilkinson, mutta hänen lempeän äänensä ja loistavan näyttelijälahjakkuutensa takana piilivät paljon suuremmat haasteet kuin roolit, joita Wilkinson näytteli urallaan. Hän ei syntynyt ylellisyyteen. Hän kasvoi sodan jälkeisessä Englannissa, rajallisten resurssien maailmassa ja nousi kuuluisuuteen omien ponnistelujensa ansiosta. Näyttämö oli hänen turvapaikkansa, mutta menestyksen paine ei koskaan hellittänyt vuosien ajan kollegoidensa saavuttaessa kuuluisuutta. Hän otti pienempiä aiemmin julkaisemattomia rooleja. Hänen kykynsä tunnustettiin vasta vuonna 1997 BAFTA-palkinnolla roolistaan elokuvassa The Full Monty, mutta menestys ei voinut pyyhkiä pois tuskaa. Hänen avioliittonsa näyttelijä Diana Hardcastlen kanssa oli onnellinen, mutta heitä iskivät toistuvasti kohtalon musertavat iskut mukaan lukien lapsen menetys keskenmenon ja muiden perhetragedioiden vuoksi. Tämä melkein ajoi hänet luopumaan näyttelemisen urasta saatuaan Oscar-ehdokkuuden rooleistaan elokuvissa The Bedroom, ja Michael Clayton Wilkinson kamppaili masennuksen kanssa kulissien takana. Hän omistautui täysin työlleen, hän näytteli Benjamin Franklinia elokuvassa, John Adams Carmine Falconea elokuvassa Batman Begins ja lukemattomissa muissa rooleissa, jotka osoittivat hänen monipuolisuutensa. Intensiivinen työ kuitenkin verotti hänen terveyttään. Vuosien tupakointi, stressi ja jatkuva kuvaaminen heikensivät hänen kehoaan. Tom Wilkinson näytteli Thomas Griffinia, joka tunnetaan myös nimellä Juntao elokuvassa The Greatest Showman vuonna 1998 50-vuotiaana. Hän menehtyi vuonna 2023 75-vuotiaana sydänkohtaukseen, jättäen taakseen loistavan uran traagisia menetyksiä ja arviolta $12 miljoonaa omaisuutta. Jackie Chan näyttelee tarkastaja Leetä. Uskotko, että menestys tulee automaattisesti, kun maailma julistaa sinut legendaksi? Jackie Chanin tapauksessa asia oli päinvastoin.
Kun hänestä tuli maailmanlaajuinen tähti elokuvalla The Greatest Showman vuonna 1998, hän oli 44-vuotias ja hänellä oli enemmän murtumia kuin useimmilla. Stuntmiehillä uransa lopussa Hollywood näki hänen hymynsä, akrobaattiset liikkeensä ja tyylikkyyden, mutta se ei nähnyt hänen tuskallisia unettomia öitään. Hänellä oli jo menestyksekäs ura Aasiassa. Elokuvat kuten Humalainen mestari ja Poliisiajattelu olivat tehneet hänestä kuuluisan maanlaajuisesti. Amerikan markkinoille murtautuminen osoittautui kuitenkin vaikeaksi. Hänen varhaiset elokuvansa kuten Suojelija olivat lipputulojen menetyksiä, mikä nolotti häntä ja sai hänet epäilemään, pystyisikö hän omaksumaan lännen elokuvagenren. Jackien läpimurto Hollywoodissa tapahtui vasta TV-sarjan Rumble in the Bronx ja myöhemmin Relit-huurussa myötä. Tällä menestyksellä oli kuitenkin hintansa. Vuonna 1986 kuvauksissa Jumalan haarniska-elokuvassa hän putosi puusta ja sai niin vakavan päänmurtuman, että hän melkein kuoli. Vuonna 2002 The Medallion elokuvan kuvausten aikana hän mursi nilkkansa ja loukkasi selkänsä huonosti ajoitetussa stunt-kohtauksessa. Hän sanoi kerran: "Koko kehoni vaurioitui ruudulla näkyvän naurun takana oli mies, joka oli maksanut ruumiistaan. Edes menestys ei voinut tyynnyttää myrskyä." Yksi skandaali seurasi toista. Vuonna 1999 hänen aviorikoksen tunnustuksensa melkein tuhosi hänen perheensä. Vuosia myöhemmin hänen poikansa Jay-Zin pidätys huumerikoksista heitti häpeän varjon hänen isällisten velvollisuuksiensa ylle. Sean myönsi omistautuneensa työlleen paetakseen henkilökohtaisia epäonnistumisiaan, ja nämä päätökset vainosivat häntä pitkään. Jack Chan näytteli tarkastaja Leeta elokuvassa Peak Form 1998 ollessaan 44-vuotias. Tänään 71-vuotias taiteilija toimii edelleen aktiivisesti ja osallistuu hyvän tekeväisyyteen. Hänen omaisuutensa arvioidaan olevan noin $400 miljoonaa. Chris Penn, Clive Coddina. Et ehkä muista Clive Coddia, vaikka hänellä oli vain sivurooli sarjassa The Big Picture. Mutta Chris Penn mieshahmon takana on kantanut Hollywood-nimeä kaikkialla. Chris Sean Pennin nuorempi veli on aina ollut lahjakas ja omistautunut, mutta pysynyt aina taustalla. Hänen uransa kohokohdat esittelevät hänen loistavan puolensa. Vuoden 1992 elokuva Reservoir Dogs teki hänestä voimakkaan luonnennäyttelijän, joka voitti helposti yleisön puolelleen. Mutta kulissien takana Penn taisteli sisäisiä demoneitaan vastaan intensiivisemmin kuin koskaan. Huumeet ja alkoholi olivat hänen turvapaikkansa tultuaan pidätetyksi rattijuopumuksesta. Vuonna 1997 hän vajosi entistä syvemmälle riippuvuuteensa sekoittamalla kokaiinia reseptilääkkeisiin. Hän lihoi yli 136 kiloa, mikä johti vakaviin sydänongelmiin. Hollywood tunnusti hänen lahjakkuutensa, mutta myös hänen elämänsä kaaoksen. Hän ei saanut päärooleja, ainoastaan sivurooleja, ja niitäkin oli vaikea saada. Tammikuussa 2006 Chris Penn löydettiin kuolleena kotoaan. 40 vuoden iässä poliisiraportin mukaan hän kärsi suurentuneesta sydämestä, jota vuosien huumeriippuvuus oli pahentanut. Hänen elimistöstään löydettiin myös kokaiinia ja muita huumeita. Miehen, joka jakoi valkokankaan Quentin Tarantinon kanssa, elämä päättyi hiljaisesti. Chris Penn näytteli Clive Coddia elokuvassa Peak Form 1998, kun Cod oli vasta 33-vuotias. Vuonna 2006 40-vuotiaana menehtynyt Cod jätti jälkeensä noin $1 miljoonan omaisuuden ja traagisesti hukkaan heitetyn lahjakkuuden perinnön. Max von Sydow esittää Wang Reinhardia. Yksikään legendaarinen ura ei ole kärsimyksistä vapaa. Max von Sydow, joka näytteli Reinhardia elokuvassa The Greatest Showman, on yksi elokuvan suurimmista mestareista. Mutta hänen elämäänsä kameran takana leimasivat yksinäisyys ja menetykset, joita mikään palkinto ei voi korvata. Hänen uransa alkoi Ruotsissa Ingmar Bergmanin elokuvalla 7. sinetti, joka saavutti välittömästi kulttistatuksen, mutta todellinen taistelu alkoi Hollywoodissa. Jopa Manaajan ja Minority Reportin jälkeen hänet valittiin usein roiston tai kylmän vanhan miehen rooliin.
Kliseisiin kiinni pitäytymisen aiheuttama turhautuminen vaivasi häntä vuosikymmeniä. Mitä enemmän hän työskenteli, sitä enemmän ystäviä hän menetti. Hänen läheisin yhteistyökumppaninsa Ingmar Bergman kuoli jättäen von Sydowin yksin. Viimeisinä vuosinaan hän myönsi tunteneensa olonsa yksinäiseksi ja elävänsä eristäytynyttä elämää Ranskassa kaukana parrasvaloista, jotka tekivät hänestä aikoinaan kuuluisan. Heikentyneestä terveydestään huolimatta hän työskenteli väsymättä lähestyessään 80. Hän näytteli kolmisilmäisen Korpin roolia valtaistuinpelissä ja oli ehdolla Emmy-palkintoon. Näiden tunnustusten takana oli mies, joka kärsi keuhkolaajentumasta, ja oli surullinen siitä, että hän oli elänyt pidempään kuin useimmat aikalaisensa. Max von Sydow näytteli Wang Reynardia 78-vuotiaana vuoden 2007 elokuvassa Top Form 3. Hän menehtyi Ranskassa vuonna 2020 90-vuotiaana jättäen jälkeensä huomattavan omaisuuden ja monitahoisen, mutta katkeran suloisen perinnön. Sima näyttelee konsuli Han Shania. Oletko koskaan huomannut, että jotkut näyttelijät eivät koskaan saa ansaitsemiaan rooleja? Tämä on todellisuus, jota Sima on kokenut vuosikymmenten ajan, kun hän näytteli konsuli Hania vaikutusvaltaista diplomaattia ja isähahmoa tarinan keskiössä elokuvassa Peak Form. Hollywood näki hänet silti vain aasialaisena näyttelijänä, ei johtavana näyttelijänä, jolla olisi syvyyttä, vaikuttavuutta ja vuosien näyttelijän kokemusta. 90-luvulla valtavirtaan murtautuminen oli kuin jatkuvaa seinään törmäämistä. Olivatpa hänen näyttelijän lahjansa kuinka vakuuttavia tahansa, ohjaajat antoivat hänelle johdonmukaisesti samat yksitoikkoiset roolit, gangstereita, anonyymejä rooleja tai äänettömiä mykkiä palkkamurhaajia. Huolimatta suuresta menestyksestä elokuvalla The Quiet American ja kriittisestä suosiosta elokuvasta Arrival-alan viesti pysyi samana. Hän voisi näytellä, mutta hän ei koskaan saisi pääroolia. Tämä noidankehä kulutti hänet loppuun. 40-vuotias Sima myöntää masentuneensa ja kyseenalaistaneensa näyttelijän työn merkityksen. Hänelle ei ole kyse rahasta, hän vain tekee työtään. Mutta arvostuksen puute, tunne siitä, että häntä kohdellaan kuin omaa jatketta, on vienyt häneltä jokaisen taiteilijan kaipaaman kunnioituksen. Silti toivon kipinöitä on näkyvissä. Hänen toistuva roolinsa televisiosarjassa 24 toi hänelle vakautta ja tunnustusta, ja Denis Villeneuven Arrival osoitti, että hän pystyy itse varmasti näyttelemään pääroolia suuressa Hollywood-tuotannossa. Nämä hetket muistuttivat häntä siitä, että vaikka elokuvateollisuus usein jätti hänet huomiotta, hänellä oli silti jotain annettavaa. Kuten hän sanoi, unohduksen haavat eivät kuitenkaan koskaan parane täysin. Sima näytteli konsuli Han Shanlongia vuoden 1998 elokuvassa Peak Form ollessaan 36-vuotias vuoteen 2025 mennessä. Hän on 63-vuotias ja elää 25 vuotta. Eristäytynyttä elämää Kaliforniassa, mikä avaa nuorille aasialaisille näyttelijöille tilaisuuksia, joita hänellä itsellään ei koskaan ollut. Hänen arvioitu nettovarallisuutensa on noin $3 miljoonaa. Kapteeni William D. Ladd näyttelee Philip Baker Hall. Oletko koskaan huomannut, että jotkut näyttelijät esiintyvät lähes jokaisessa elokuvassa, mutta eivät koskaan saa ansaitsemaansa tunnustusta? Philip Baker Hall on yksi heistä. Hän oli lähes 60 näytellessään kapteeni DL:ää elokuvassa The Big Picture, ja hän kamppaili vuosikymmeniä tehdäkseen itselleen nimeä Hollywoodissa Hallin yhteistyö Paul Thomas Andersonin kanssa. Elokuvissa Hard Eight, Boogie Nights ja Magnolia toi hänelle vihdoin kaipaamansa kriittisen suosion. Hän oli kuitenkin jo kokenut näyttelijä, mutta hänellä oli vaikeuksia nousta sivuroolien yläpuolelle. Elokuvateollisuus usein unohti hänen lahjakkuutensa jopa hänen ikimuistoisten rooliensa jälkeen sarjoissa Truman Show ja The Insider. Hänen uransa kesti pitkään, mutta siihen liittyvä kärsimys oli aivan yhtä pitkä. Vuosien tupakointi oli johtanut keuhkolaajentumaan hänen vanhuudellaan. Ystävät kertovat hänen viimeisistä vuoteistaan olleensa täynnä sairautta, yksinäisyyttä ja surua, monien aikalaistensa jopa ensimmäisen avioliiton jättämisestä taakseen. Tästä huolimatta Hall jatkoi työskentelyä aivan loppuun asti.
Heikentyvästä terveydestään huolimatta hän kamppaili pysyäkseen kuvauksissa ja sai rooleja komedioissa kuten Zodiac Argo ja jopa Bruce. Almighty hänelle näytteleminen oli enemmän kuin vain työ, se oli tapa selviytyä, tapa käsitellä yksityiselämäänsä ympäröivää hiljaisuutta. Philip Baker Hall näytteli kapteeni William Daleta elokuvassa The Greatest Showman vuonna 1998 67-vuotiaan. Hän menehtyi vuonna 2022 90-vuotiaana. Keuhkolaajentumaan jättäen jälkeensä noin $5 miljoonan omaisuuden ja yhden Hollywoodin arvostetuimman, mutta vähiten arvostetun näyttelijän perinnön. Elizabeth Peña näyttelee etsivä Tanya Johnsonia. Elizabeth Peñalla on häikäisevä läsnäolo jokaisella valkokankaalla. Hän teki parhaansa roolisuorituksensa etsivä Tanya Johnsonina Jackie Chanin ja Chris Tuckerin rinnalla. Mutta kameran takana hän kohtaa paljon kovemman taistelun alalla, joka harvoin antaa latinalaisamerikkalaisille naisille ansaitsemaansa kunnioitusta, ja rooleja hänen läpimurtonsa elokuvassa La Bamba osoitti, että hän pystyy tuomaan tarinoihin tunteita ja voimaa. Mutta Hollywood usein työntää hänet pinnallisiin kliseisiin rooleihin. Peña ei ole tyyppiä, joka vain hyväksyy sen. Hän ei luovuttanut, hän kulki omaa tietään, ja hänestä tuli jopa yksi ensimmäisistä latinalaisamerikkalaisista Directors Guild of American jäsenistä. Se oli rohkea askel, mutta hän kohtasi jatkuvaa torjuntaa ja vaikeuksia. Kaiken tämän taakka painoi raskaana hänen harteillaan. 40 ikävuoteen mennessä turhautuminen ja tuska, jonka loukkuun jäämisen tunne aiheutti, olivat nielaisseet hänet täysin. Alkoholista oli tullut keino turruttaa pettymyksen tunne, mutta samalla se tuhosi hiljaa ja salakavalasti hänen terveyttään. Ala, jolle hän oli omistanut elämänsä, ei ollut koskaan hyväksynyt häntä niin kuin sen olisi pitänyt. Elizabeth jatkoi työskentelyä Miragen äänenä. Hän toi lämpöä ja karismaa elokuvaan Ihmeperhe ja löysi säännöllisesti televisiorooleja, joissa hän pystyi loistamaan yksityiselämässään. Hän oli kuitenkin täysin uupunut. Jatkuva taistelu tunnustuksesta vaati veronsa häneltä, ja se vaikutti hänen kehoonsa. 39-vuotiaana Elizabeth Peña näytteli etsivä Tanya Johnsonia elokuvassa The Big Picture 1998. Hän kuoli alkoholismiin vuonna 2010 55-vuotiaana. Hän jätti jälkeensä noin $2 miljoonan perinnön, ja häntä pidetään latinalaisamerikkalaisten näyttelijöiden edustuksen puolesta taistelevana pioneerina. Tämän kamppailun seuraukset kuitenkin seurasivat häntä läpi elämän. Tony Leung näyttelee Chiu Wai Sangia. Muistatko Sangin kylmäverisen, lähes sanallisen tappajan elokuvasta Viimeinen taistelu? Se oli Tony Leungin läpimurto valkokankaalla, mutta totuus on, että hänen tiensä Hollywoodiin ei ollut helppo. New Yorkissa vuonna 1970 syntynyt Tony Leung kohtasi monien muiden aasialais-amerikkalaisten näyttelijöiden tavoin usein samoja ongelmia. Hollywood tarjosi hänelle harvoin muita rooleja kuin roistoja, teknologiaharrastajia tai roistoja. Vaikka häntä kiehtoivatkin elokuvat kuten Tekoäly ja myöhemmin X-Men ja X-Men Viimeinen taistelu, hän tiesi, että nämä roolit eivät kumpuaneet hänen lahjakkuudestaan, vaan elokuvateollisuuden mielikuvituksesta. Tämä pettymys vaikutti negatiivisesti hänen mielenterveyteensä. Hän myönsi itselleen, että jatkuva tupakointi ja mahdollisuuksien puute johtivat pitkäaikaiseen itseluottamuksen puutteeseen. Toisin kuin monet kollegansa, hän ei mennyt naimisiin vuosiin, koska hän uskoi, ettei pystynyt sovittamaan yhteen näyttelijänuransa epävarmuutta perhe-elämän kanssa. Leung kuitenkin löysi tiensä menestykseen. Hänen roolinsa Miles Stromina draamasarjassa Lost toi hänelle maailmanlaajuisen fanikunnan, ja hänen myöhempi kostotoimensa armottomana pankkiirina Eric Tauna HBOlla auttoi häntä lopulta irtautumaan stereotyyppisistä rooleista. Nämä ainutlaatuiset hetket osoittivat hänen potentiaalinsa, mutta ne eivät voineet pyyhkiä pois vuosien kamppailun muistoa. Ken Leung näytteli Sangia elokuvassa Peak Form vuonna 1998 ollessaan 28-vuotias. Nyt 55-vuotias Leung asuu New Yorkissa, tekee itsenäisiä elokuvia ja toimii nuorten näyttelijöiden mentorina. Hänen nettovarallisuutensa arvioidaan olevan noin $2 miljoonaa. Rosalind Sanchezilla ja Isabella Molinalla oli
Saatat ajatella, että kauneus takaa menestyksen Hollywoodissa, mutta Rosalind Sanchezille se on lähes kirous. Kun hän näytteli Isabella Molinaa elokuvassa The Best of Two, yleisö näki vain hänen loistoaan. He eivät nähneet puertorikolaisen näyttelijättären jatkuvaa kamppailua ennakkoluuloja vastaan. Sarjojen Venematka ja Gameplan jälkeen Sanchez tajusi, että elokuvateollisuus oli jo määritellyt roolit, joita hänen piti näytellä houkuttelevia. Sivurooleja pidettiin harvoin pääroolien veroisina. Jopa hänen suurinta menestystään Nursing Homea kritisoitiin kliseiden vahvistamisesta ja paine kasvoi. Myös hänen kehonsa teki hänelle kepposia vuosien taistelu endometrioosia ja munasarjakystoja vastaan, aiheutti hänelle kipua ja murskasi hänen toiveensa luonnollisesta raskaudesta. Vaikka keinosiemennys, keskenmenot ja invasiiviset leikkaukset tulivat osaksi hänen elämäänsä, hänen odotettiin silti hymyilevän punaisella matolla. Hänen ensimmäinen avioliittonsa päättyi vuonna 2001, mikä aiheutti hänelle lisää ahdistusta, jota pahensivat ammatilliset pettymykset lukuisien Eric Winterin kanssa käytyjen lapsettomuushoitojen jälkeen. He saivat lopulta 2 lasta. Hän on puhunut tästä kamppailusta avoimesti, mutta tuona aikana hän pysyi hiljaa, suri ja tunsi painetta jatkaa työskentelyä ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut. Rosalind Sanchez näytteli Isabella Molinan roolia elokuvassa 2000 ja yksi ollessaan 28-vuotias vuonna 2025 Sanchez, joka täyttää 28. 52 vuotta jatkaa näyttelijän ja elokuvan tekijän työtä, asuu Los Angelesissa ja hänen arvioitu nettovarallisuutensa on $14 miljoonaa.